No se suomalainen klassisen musiikin menestys, mun mielestä siihen on niin kuin hirveän monta syytä. Oletus on se, että meillä on koulutusjärjestelmä hyvin, mutta mä, okei, okay, mä myönnän sen, että se on ollut ainakin hyvin. Mutta enemmän se on niin kuin suomalaisten klassisen mu musiikin, niin kuin nämä instrumentalistit, kapelimestarit, ne on kaikki, noiden ulkomaalaisten silmissä vähän erikoisia. Ne ihmettelee, että mikä niin mörökölli tuolta tulee, tai miksi toi on tämmöinen. kaikilla on oma persoona, ainakin kapelimestari. Se jotenkin herättää ne, että mikäs kaveri tää on. Mua sanotaan aina tämmöiseksi, että mikäs keittari sieltä tulee. Me herätetään kiinnostusta jo jollain tapaa niin kuin persoonina, jolloin ne on hyvin mielenkiintoisia. Ja sitten jos ne osaa vielä sen omaa hommansa, mitä ne tekee, niin sitten sä saat aika helposti jotenkin ne, että ne haluukin tietää, että mitä silloin on sanottavaa.